vain. Missä sitä kaukosäädin on? Mikähän tämä esitys ollut tässä tällä kertaa? Vitsi. Aprilli. Oona. No niin. Nyt sitten saatiin Isabellankin salainen harrastus selville. Aikuisviihdettä talon talkkarin kanssa. Mä luulin, että mä tuhosin ton. Se olisikin aivan liikaa vaadittu sun älyltäs. No, tuskin Isabella Karin älyä kaipas. Pidä sinä pääs kiinni. Mutta onneksi oikealla duunarilla on aina kunnon työkalut mukana. Mä en tiennytkään, että sulla on tällaisia harrastuksia. Ja mitähän mun harrastukset sulle kuuluu? Olisit voinut miettiä Miroa ennen kuin päätit ryhtyä seksitähdeksi. Sä olisit voinut miettiä Oonaa vähän. Mä en ole koskaan hävennyt mitään näin paljon. Eihän se nyt sun vikas ollut. Karja mut sieltä sössi. No joo, mutta kaikki meidän talossa näki sen. En nyt ihan kaikki. No melkein. Ja loput kuulee tästä ihan varmasti. Ei musta ollut kiva nähdä oma mutsi pornoilemassa ja sillä tavalla. No on vedättänyt meitä koko ajan. Teeskennellyt vihaavasti toisiaan. Samaan aikaan tehnyt kaikki sä, ettei me seurusteltais. Kaksinaamaisia tekopyhiä valehtelijoita. Miten mun faija voisi olla rakastunut sun mutsiin?